Valitessasi nettiturva-ajan koulutuksen kotona pidettäväksi, teet turvallisen valinnan. Haluamme tarjota sinulle mahdollisuuden oppia digimaailmaa kotona, omassa rauhassa ja mukavuudessa. Koulutuksemme on suunniteltu helposti omaksuttaviksi ja käytännönläheisiksi. Nettiturva-aja jakaa tietonsa ja käytännöt, jotta voit turvallisesti navigoida digitaalisessa ympäristössä. Kattava koulutus käsittelee huijausten torjuntaa ja muita ajankohtaisia aiheita. Miksi sitten valita kotona pidettävä koulutus? Joustavuus on tärkeää ja haluamme tarjota sinulle mahdollisuuden oppia silloin, kun se sinulle parhaiten sopii. Kotikoulutuksen etuina ovat henkilökohtainen opetus ja mahdollisuus kysyä kouluttajaltamme juuri sinua askarruttavista asioista. Etuna on myös kotitalousvähennys, joka tekee koulutuksestamme taloudellisesti houkuttelevan. Voit saada 60% kotitalousvähennyksen koulutuksen kustannuksista, mikä tekee turvallisuuskoulutuksesta myös taloudellisesti kestävää.